No niin, morjesta, moi, se on Pate336 täällä pelaamassa Minecraftia. Tänään me ollaan taas täällä... mikäs tää on? Turn Warsissa. Turn Wars. Ja me ollaan nyt punaisessa tiimissä. Mä en oo ottanut Maskmania. Hitsi. Ei se haittaa. Ei sillä Maskmanilla oo kyllä oikeastaan mitään merkitystäkään. Kun se on jo automaattisesti Maskman. Mä teen tästä. No. Tulit sitten pilaamaan senkin teoksen. Hei, ette rakennatte suoraan mun nenää eteen tommosia pikkusia taloja. Mitä ei oo pikkunen. Joo, tässä aina välillä klikkaa vähän kutiin. Sitten tuohon. Näin. Ammetaan toi tosta. Box. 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 Hyvä. Tuolta ammetaan. Ei! Noi muutkin tyypit on kyllä aika OP:itä. No, osuin mäkin suhu, hei. Joten ei se mua haittaa. Mennään nyt tänne piiloon. Shiftaa. Shift. Tuohon tyyppiin tuolla. Mä haluan nyt ton muurin tosta mun edestä pois. Build time. Kiitti vaan. Hei! Nice! Bova. Tämä huitsiin. Joka ei tietenkään osu. Sinne osuu. Ja. Toi jäbä. Mä vihaan tota jäbää. Siis oikeesti. Ja. Seinän takaa. Sieltä toi vedetään matalaksi. Ei vedetäkään. Ja tiu. Tiu. Oh. Noi. Idiootit. Ottaa jo potti. Shiftataan. Ai. Ei shifta.
Himpura. Simpura siis. Himpura. Se on kyllä simpura. Minä nyt tosta. Sori, mä keskityn niin paljon tuohon ampumiseen, että mä en puhunut yhtään. Täällä on tämmönen pieni ampumismaja. No. Jonkun. Mä feilasin. Saatana pois. Onks tää nyt build time? Build time. Miksi nää tekee näin kauas? No, tosta. Ligaa. Lagaa. Joo. Me voitettiin. Me ollaan voittajia. Joo. Lag. Noin ilotulitukset. Noin. Lagaa täällä. Logittaa tätä mun konetta ja pilkuu kuvaus täällä. Koska muutenhan tää toimisi oikeasti sille. Ei lagas yhtään. Armani. Subatsman. GG. GG-peli oli. Ja Minecraft ei vastaa. Tietenkin. Joo. Ja yhteys katkesi. Aika katkaisu. Joo. No. En mä jaksa jättää tätäkään videoa tähän. No, mitäs vielä tehtäis? No, vedetään yksi Hunger Games. Ihan vain pikkunen Hunger Games matsi. Juu. Servun IP lukee deskissä, joten jos haluatte tulla pelaamaan, niin no, tulkaa vaan. Ottakaas pieni hetki. Noniin. Anteeksi tuli pikkunen häikkä. Tässä täällä alkaa kyllä aika paljon. Yritetään team. Kerta ok, jees. Team. I'm recording. Hei, tekeekö se video? Jos tekee, niin mä kummatkin saa toisesta kuvaa. Joo. Ei kestä kauaa. Paitsi kestääkin. No ei. Ainoa mikä täällä on kiva tässä aloitusjutussa on tämä. Rämpätä näin. Ja toivottavasti tää ei kuulu, kun mä rämpään tätä ihmiä nappia. Ei se varmaan kuulu. Hei, onks äkkiä? Musiikki ja äänet, joo. On hyvä.
skini näkyy tuossa. Eikä näykään. Tämpi. Tuossa näkyy skini. Tämmönen tyyppi. Ei! Vitsi, se on aivan leikkissä. Otetaan toi chesti tosta. Joka on otettu ja toi. Sori. Tää pikkosta jäätävää. Kun mä en ikinä yleensä. Kun mä oon niin huono ottaa noita aloituschestejä. Mä en ikinä saa niitä. Mä vihaan tätä mappia. No en vihaa, mut mä en oikein pidä tästä mapista vaan. Noin 2 ottaa tosta fightia. Paitsi. Jos se tulee mun perään. Oi se mun perään, se on mun perässä, se on mun perässä, se on mun perässä. Et muuten tapa mua. Kakka. Joten joo, mä en oo kovin hyvä fightaa, joten kuten näette varmaan hieman näin. Kato mä oon hyvä. Mä en osu siihen kertakaan. Ois! Joo, tää matsi oli tässä kyllä. Blitz! Don't kill me now. Joo, mä kuolen. Kato. Kattokaa miten huono mä oon PvP:ssä. Siis oikeesti. Mä oon ihan surkea tappelee Minecraftissa. Siis... Joo. Kiva. Joo, no tää video taitaa olla tässä. Mun nimi oli Pate336. Ja me nähdään ensi jaksossa. Moi moi. Ja kaveri tuli mun naama eteen.